Mikrofonilla on tänään harvinainen tilaisuus. Sen ympärillä on kerääntynyt 3 Mannerheimin ristin ritaria, josta yksi on saanut sen 2 kertaan. Hän on lentomestari Juutilainen ja sitten on vielä tässä majuri Loukkanen ja lentomestari Tuominen. Tarkoituksenamme on lyhyen keskusteluhetken puitteissa palata niihin ankariin taisteluihin, joita hävittäjämme ovat käyneet vihollisen hyökkäyksen aikana ja joiden tuloksena he ovat saavuttaneet monta kaunista ilmavoittoa. Lentomestari Juutilainen ehkä tässä aluksi voikin kertoa eräästä sangen suuresta taistelusta, jossa oli paljon viholliskoneita vastassa. Paljonko niitä olikaan? Niitä oli koko taistelun ajan sillä alueella ainakin 400 pommikoneita ja hävittäjiä. No siinähän olikin kovin paljon silloin. Ja te kävitte niiden kimppuun? Niin me oltiin rintamalinjalle menossa partiolennolla ja meitä oli 8 konetta, kun tavattiin vihollisen aerokobra-hävittäjä. Näiden kanssa aloitettiin taistelu, joka kulkeutui Viipurin yli itään päin vihollisen vetäytyessä kotiin. Silloin minä huomasin, kun idästä alkoi nousta musta pilvi ja siinä oli useita kymmeniä pommikoneita ja hävittäjiä. Ja kehotin silloin, jätettiin se taistelu siinä kesken niiden aerokobrien kanssa ja huusin poikia tänne Talin ja Juustilan välille. Ja saatiinkin kasaan muutamia 50 poikaa siinä, kun vihollisen suojahävittäjät tuli jänissä sinne ja siinä jaki 9 ja niiden kanssa ruvettiin taistelemaan. Ja 9 onkin kai niitä parhaita, mitä se on kyllä parhaita ja yleensä ryssät käyttää ainoastaan parempia koneita, mitä sillä on, ettei sillä huonoja tapakkaan. Ja teillähän tuli tässä monta ilmavoittoa. Mä ammun 6 alas silloin, samassa taistelussa. Samassa taistelussa. Sehän oli todella suuri. Se oli 5 hävittäjää ja sitten 1 IL-2 maataistelukone. Niin. Näistä maataistelukoneista puheen ollen Mairi Luukkanen ehkä voi kertoa niistä jotakin. Hän on niitä ampunut kanssa monta alas ja ne ovat vaikeasti alasammuttavia koneita, tulikykyisiä ja niin edespäin. Kyllä, ne ovat erittäin vaikeasti ammuttavissa ensinnäkin sen takia, että niillä on tavallisesti aina huomattava hävittäjäsuoja ja toisaalta kone on erittäin hyvin panssaroitu. Mutta hyvällä onnella usein voi nämä hävittäjät pettää, tulla jostakin semmoista suunnasta, ettei ne huomaa ja ehtii siinä ampumaan ehkä muutaman alas ennen kuin joutuu vihollishävittäjien kanssa taisteluun. Niin, no siinä tietysti onneakin tarvitaan, mutta taitohan siinä kuitenkin on päätekijänä. No ehkä molempia saman verran. Niin. No, te herra majuri, hän joudutte sangen jännittävään seikkailuun, kun kävitte erään vihollisen kiintopallon kimppuun. Siinähän joudutte ankaran ilmatorjunta tulee myöskin. Kyllä, mutta se oli niin nopeasti tapahtua, ettei siinä paljon jännitystä ollut. Niin, se oli muutamia sekuntien asia. Niin, mutta sitten se jälkinäytös siinä. No ehkä sitten perästäpäin. Tehän joudutte tekemään pakkolaskun vai miten? No oikeastaan sitä ei voi pakkolaskuksi sanoa, vaan se oli pakko mettään meno. Se lasku se ei ollut, siinä oli niin huono paikka ja nopeus siksi suuri maahan tulossa, että se oli melkein syöksy. Aivan. Ja teidän pelastumisenne oli sangen suuri ihme siinä sitten. No kyllä, näin perästäpäin ajateltuna. Erittäin mielenkiintoinen sikäli, että sai nähdä oman jalkaväen toimintaa viholliskoneiden hyökätessä, sillä näin tällä paluu matkalla niin lähes 200 konetta, vaikka ei tämä matka ollut kuin noin 30 kilometriä. Niin tähän joudutte siis, sehän ei kenenkään maalle ennen te joudutte tulemaan alas. Kyllä, se oli aivan rintamalinjan välissä. Minulle on kerrottu, että vihollisen hävittäjät vielä hyökkäsivät teidän kimppuunne, kun te olitte maassa.
Kyllä minä en ehtinyt nousta vielä koneesta pois, kun niitä 3 aerokopteraa oli siinä tulittamassa konetta. Muutaman reijän ne sai koneeseen, mutta minua ei ainakaan osannut yhtään. Minä pääsin hyppäämään lähimpää pensaaseen siitä. Niin, ja sitten pääsitte lähtemään kotiin päin. Kyllä. Sitten on siis vielä täällä lentomestari Tuominen, ja hän voikin kertoa vielä näistä viimeisimmistä kohtaamisistaan ryssien kanssa jonkun sanan. No, minä olen joutunut niin vähän aikaa nyt, hiljeni heti sen jälkeen, kun mä tulin tänne. Kotirintama on ollut 41. syksystä lähtien suurin piirtein 10 kuukautta nyt viimeksi yhtä mittaa. Ja nyt mä oon tavannut 4 kertaa ryssän lentokoneita tuolla. Niistä tullut 5 ammuttua alas. Ensimmäinen yksinään P2. Sitten tapasin hävittäjiä tuolla suojauslennolla. Silloinkin tähtäinvalo, ne epäkuntoa. Yhden ammuin sitten, on summan mutikassa vaan, sinne se suohon paino. Sitten te tapasitte pari sellaista ryhmää. No sitten seuraava kerralla tavattiin taas pari. Ensin oli 6 LAK-5. Niistä pääsi heti ampuu yhden, se meni poikki. Sitten häipyi karkuun toiset siitä, sitten mä tapasin JAK-9 6 kappaletta, josta pääsi taas yhtä kurvasta ampuu siivenpään ja siivekkeen pois, niin sinne se syöksykierteessä painui maahan sitten. Loput taas luikki karkuun. Ei ne oikein halukkaat näytä enää tappelemaan olemassa. Niin ilmatoimintahan onkin alkanut viime aikoina jo heikentyä. Sehän ei painopisteessäkään enää ole niin tiukkaa kuin silloin hyökkäyksen alkupäivinä. No ja varmastikin juuri meidän hävittäjälentäjiemme taito ja rohkeus ja heidän esimerkillinen taistelutoimintansa onkin suuresti vaikuttanut siihen, että ilmataisteluissa ja ilmatoiminnassa ollaan päästy tasapainoon, eikä vihollinen enää pysty samalla tavalla uhkaamaan kuin hyökkäyksen alkaessa.